Se on taas salivallattu täysin omaan käyttöön. Siitä on jotain apua, että käy treenaamassa aamu yhden aikaan. Vetää kunnon treenit tässä näin. Kaksi kaksikymppistä, kaksi viitatoista, kaksikymppiä,
Eli 40, 70, 90. Sama täällä. Ja tanko 20, se on 200. Eli lähdetään testaamaan. Saanko mä viimekin 200 kiloa rikki ja uuden ennätyksen ilman remmejä. Sellaiset yösalit, eli vähän penkkiä, koitan nyt panostaa siihen, että se satku nousisi. Eli nyt tein vähän korkeampaa, mitä mä normisti tein, että 85 asti, ennen tätä mä otan nyt 80. Kolmosen mä sain vielä silleen mukavasti. Ne lodet olisi varmaan mennyt, jos olisin vaan pistänyt, mutta kun ei ole varmistajaa, niin sain vähän jännittää, niin ennemmin jättää sitten vaikka se 11 tekemättä. Mavea tuntui ihan tosi hyvältä. En ole tehnyt noin pitkää sarjaa esimerkiksi 80, 120 nousi aika helposti, 150 nousi kaksi kertaa suht helposti. Ei se, siis vaikka miten yritti, kolme kertaa. Mä ajattelin, että kolme kertaa on maksimi, mitä viittii koittaa niin kuin maksiminostoa. Niin en saanut lukittua hartioita tai lapoja ylällä, niin en laske kyllä tuota onnistuneeksi millään tavalla. Huomasin myös 190 myös on vähän etupainotteinen, mutta siinä mä kumminkin sain lukittua lavat. Että vielä on vähän matkaa, että taisi 200 sen rikki, mutta onpahan jotain tavoitteita elämässä. Kello on nyt, lähestyy 2:30, joten mä hörppään mun protskujuoman ja kotona syö jotakin ja katsoo miten sitten päivä tai yö jatkuu. Kiitoksia, että katsoit tätä videoa ja seuraavalle videolle sitten tervetuloa katsomaan lisää.